No ei saada vettä, ei. Helekkari sinne. Aika lämmin tämä aurinko näillä leveysasteilla, kun se on suunnilleen oikeastaan suoraan tuossa ylhäällä. En tiedä ollaanko niin kuin päivän tasa-ajalta mitenkä päin, mutta kannet ei kovin kaukana. Aika päällä totti silloin heti alussa ekana päivänä vai mitähän se oli. Itteensä niin lujaa, että ne ei kestänyt yhtään tätä aurinkoa. On 50 rasvaa ja silti on niin kuin saakeli ravun näköisekkäät. No, näitä valkoisen miehen ongelmia täällä leveysasteella. Muutama päivä reissua jäljellä. Vuokrasin skootteri. Mä lähden nyt pyöriin tuonne ja löysin tässä aiemmin yhdellä kävelyreissulla 10 kilsaa läpäreissä vessisateessa. Jeep. Niin yhden salin. Tää löysin itse asiassa 2, josta toinen oli auki. Ja mä lähden nyt katsoa, että minkälaista siellä on reenit. Tämä on kiva täällä körryytellä. Vähän kun väistelee vaan noita muita autoja, mitkä ajaa vaaran puolella. Ja koukot pähkinöitä, mitä löytyy aina välillä tieltä, kun niitä tippuu puista. Hyvin menee. Mulla on semmonen pieni käsitys siitä, että mihin mä täällä ajan, mutta ei oo ihan tarkkaa tietoa. Mä nyt päätän, että mä seuraan vaan tätä yhtä rantatietä ja mä luotan siihen, että mä löydän perille, kun mä ajelen vaan rannan mukaisesti. Että jossain täällä päin se pitäis sitten olla. On tämä nyt toki aika kivaan näköistä tällä, kun aurinkokin vähän paistuu. Siinä se nyt on. Safe Sports Club. Sorry? Good job. Yeah, sure. Oho. Olipa hyvä reini. Se respaastu tähän ulkoven viereen. Osta peden. Sali menee 10 minuutin päästä kiinni, kello on pian 12. Tänään oli vähän tällainen lyhempi päivä heillä, niin ei sitten reenata täällä. Ei auta kun tuota kamat reppuun ja lähtee katselemaan, että se pitäisi muutama muukin sali olla lähettyville. Josko nyt jonnekin sitten pääsisi kuitenkin reenaamaan. Perkele. Tässä on nyt joku tällainen ostoskeskus, kauppakeskus, hässäkkätyyppinen paikka ja täällä on joku sali jossakin. Oikeastaan pääasia tällä hetkellä on se, että mun ei tarvitsisi olla ihan hirveästi olla auringossa, koska mä palaan ihan rapuksi tällä. Tää on petollinen, kun täällä vielä tuulee, varsinkin tuolla mopolla kun ajelee, kun ethän sä tunne siinä mitään, kun se viima on. Ei oo yhtään kuuma, mutta heti kun pysähtyy, niin aivan järjetöntä. Täällä on niinku vampyyriä väistellä tätä auringonvaloa. Ihmisiä kovasti naurattaa tämä mun ulkomuoto. Varmaan johtuu siitä, kun on nää käet niin palaan. Tenniskenttiä, en tiedä kuka hullu täällä haluaisi pelata. Uima-allas. Ja tuo pytinki on varmasti sitten se sali. Nyt vaan kaikki peukut pystyssä, että ne antaa mun reenatakin täällä. Enoja Sport and Fitness Club. Weight Zone, Cardio Zone, Cycle Zone, Fitness Zone, Functional Zone. Zoneja on ainakin sitten heti riittävästi. Arvaatko miten kävi? Joo, mä suljetaan nyt. Kello on 12. Älähän nyt ottaa jonkun kahvin tuossa ja miettimään, että jostukohan tämä nyt sitten millään tämä reenaaminen täällä. Ainakin tulee hyvää reeniä, että se kävelee kauheasti ja etsii niitä paikkaa. Jos en olisi ajatellut koko reenaamista, niin ei mua olisi haitannut olla reenaamassa. Mutta nyt kun mä oon siihen asennoitunut jo pari päivää, että tänään mä menen reenaamaan, sinne sitten melkein olisi niin kuin päästä. Mä otin laten tupla espressolla. Tän niinku reenilaturiksi. Tässä on nyt 5 minuutin päässä yksi sali, missä nyt oli ainakin jokunen kuva sieltä. Siellä tyyliin voisi ainakin penkki olla, niin tuota, nyt käyn sen kattoon. Ja Google Mapsin mukaan sen pitäisi olla 8 asti auki. Katsotaan. Mutta ei se mitään häviä ainakaan käy vilkaisemassa sitäkin. Ainakin seutu näyttää niinku hyvinkin lupaavalta. Täältä sali löytyy vielä, niin sitten on kyllä asiat hyvin. Tää oli itse asiassa aika lähellä sitä, missä mä äsken oli se ostoskeskus, mutta mä tein tuossa yhden virhekäännöksen yhdessä risteyksessä ja sen takia tuli tämmönen 20 minuutin lenkki heitettyä tuolla. Sillä laitan Google Mapsi tonne offline-tilaa ja laittaa navigaattori päälle, että löysin perille.
Tai en tiedä löyäkö perille. Täällähän sitä mennään jossain peltojen keskellä. Näpsymä tuolla. Pitäis olla kuitenkin ihan oikeassa paikassa ilmeisesti. No niin. Mitä sulla näkyy? Hiljaa. Tuossa itse asiassa näkyy kyllä joku penkkipunnaruspenkki tuolla. Tuolla ylhäällä joku kaveri nyt soittelee jonnekin. Ja tota, pääsenkö mä käymään tuolla sisällä? Saatana, koira mennä tappaamaan. Tämä on hyvät ihmiset. Kuntosali. Tarrell Barber Gym. Tämä on varmaan sellainen old school sali. Nyt pitää ottaa varmaan pyyhen mukaan. Pohjakkone. Kai Green. Toimii. Täällä ei joku kävele matto. Joo, tää on ihan privaatti sali. Näkyy olevan tollanen lista, mihinkä jengi merkkaa jotain kääntöjä ilmeisesti. Ja sitten kolikko näkyy olevan tuossa pöydällä. Mä kysyin, että mitä tää maksaa, niin sanottu käymään tuossa alhaalla kun lähdet. Ei kai siinä mitään. Tästä vaan. Tää nyt ei ole mikään erityinen reeni, kunhan nyt vähän pumppailee kaikkea. Pikkusen verta liikkeelle. Mun jalat aivan sairaan kipeät. En tiedä, onko se tuosta kävelystä vai tuosta släpäreillä kävelystä, mutta siis etureidet aivan tajuttoman kipeät. Miten voikin olla niin kipeät, kun ne ei ole sillä ihan niin kuin siis kunnon domsit niissä. Niin vähän noita jalkoja koittaa, no ainakin tuossa verrytellä. Mä aloitan tuosta heti tuollaisella polveojennuksella. Jalkaprässiin ei niin varmaan kannata ruveta tekemään. Tapit on tosiaan noita 30 milliä. Tätä levyjäkään ei ihan mahdoton tässä oo. Mutta on täällä hakki. Kokeilen sitä. Et se kyllä mittaa maailmanennätyksiä tehdä hyvin, jos varmasti tuohon prässiinkin riittänyt korvut täällä. Vähän alkoi sitä ovea, jos se tos pikkusen edes ilmaa tänne, kun täällä ei ole minkään valtakunnan ilmanvaihto. Kyllä Suomessa onkin huono puitteet tähän reinihommaan. Huomasin tässä semmosen jutun, että täällä on narua nää vaijerit. Mietin tässä, että paljonkin tuohon vittiin laittaa ja tuon jälkeen kun tuon huomasin, en tiedä, uskaltaako tähän edes hirveästi laittaa. Se on vittumainen lähteä selälleen tuosta. Katkia naru. Onhan ne toisaalta laivakin narulla kiinni laiturissa, että miksei se nyt kestäisi tommosen 100 kiloakin. Ja nyt ketut pitää jäädä.
Olkohan ne urheilut siinä. Pikkuset pummit. Nyt että saa vähän verta kiertämään. Miten näkyyks tää siinä? Kuinka mustat nää käpälät oikeesti onkaan? Mut siis täällä pystyy tekemään varmasti kaiken mitä tarvitseekin. En nyt tietenkään valitsisi tätä ykkösmestäksi jumpata, jos vaihtoehtoja olisi, mutta jos ei ole, niin toimii. Mä lähden setvimään, että mitähän mä oon tästä koko lystistä velkaa ja sitten koitan mennä takaisin hotelliin. Joo, semmonen reissu. Toi helvetti. Tuntuu siltä, että olisi voinut jättää tekemättä koko homman. Viimeiset, sitten tullaan. About 18 tuntia olen maannut tässä sängyssä. Välillä tuolla peiton alla, horkassa, välillä suihkussa. Ja syönyt on tuommoisen muutaman keksin ja pari hedelmäkarkkia. Vatta on ihan turvonnut. Oksettaa. Ei ole kyllä minkäännäköistä mieli haluaa syödä mitään. Eikä hirveästi juodakaan. Vähän tuntuu, että taisi tulla lämpöä tuossa pyöräillessä, mopoillessa. Ehkä se reeni ei sitten kuitenkaan tehnyt hyvää niin kuin lisänä siihen, että saattoi jonkun verran palaa tuolla. Nyt sitten tiedä, että tuliko tässä jokun näköinen auringonpistos, tämmönen lämpöhalvaustyyppinen juttu, kun tää iho palo kuitenkin kohtuullisesti yläkerrasta. Vai sainko mä jonkun pöpön jostakin? En käsitä, mistä olisin sen saanut. Siinä tosiaan siinä salilla jo tuli vähän semmoinen huono olo ja sitten kun lähdin ajelemaan pois, se kormens muuten tappaa mut siellä alhaalla vielä lähtiessä, jumalauta, että säikähi. Siis se oli ihan hirveetä ajaa. Siitä kesti semmoisen puolisen tuntia körryytellä pellille, mutta sitten saman tien kun pääsin, niin ei muuta kuin levyksi tähän. Ja that's it. No, tästä opimme jotain. Lomalla ei kannata rehata. Bodypeukku. Ja Mauritius kiittää. Morjens.